johtaminen, luento 3. Halleluja! Kunnia Jumalalle! Te olette todella melkoinen villijoukko. Tämä on Francis Hunter Valkeuden kaupungin Raamattuopistosta, missä meillä on maailman innostavimmat ja maailman innokkaimmat opiskelijat. Ja me olemme... Te olette samaa mieltä, eikö niin? Hyvä on. Tiedän kokemuksesta, mistä puhun. Niinpä kun villiin nyt tarvitaan toinen villi, joka tietää, mistä on kysymys. Olen niin iloinen, että te kaikki opiskelijat olette täällä. Ja iloitsen suuresti siitä, mitä Jumala on tekevä elämässänne sen seurauksena, kun opitte parantamaan sairaita. Uskon todella, että sairaiden parantaminen on yksi suurempia asioita, joita me voimme koskaan oppia, koska Jeesus sanoi, jollette usko minua sanojeni tähden, uskokaa itse tekojen tähden. Ja kuten olette usein kuulleet minun sanovan, ihme on miljoonan sanan arvoinen ja uskon sen koko sydämestäni. Puhumme eilen käsien päälle panemisesta. Tänään puhumme käsien päälle panemisen lisäksi. Siis itse asiassa käsittelemme 2-3 eri aihetta tällä tunnilla. Usein käytämme periaatetta, jolloin Jeesus sanoi Markus 16:18, ja he panevat kätensä sairasten päälle, ja ne tulevat terveiksi, ne jotka uskovat. Ja muuten, anna minun muistuttaa sinua tästä, että hän ei sanonut, että he, jotka uskovat, laskevat kätensä sairasten päälle ja mahdollisesti ajoittain, jos he ovat todella onnekkaita, he saattavat parantua. Mutta Jeesuksessa ei ole hyvää tai huonoa tuuria. Hän näet on niin myönteinen ja niin vakuuttavaa. Ja meidän pitäisi olla samanlaisia, koska meidät on luotu hänen kuvakseen, koska Jeesus elää meissä. Meidän pitäisi puhua tällä samalla myönteisellä auktoriteetilla kuin Herra Jeesus Kristus. Muista, mitä sanoimme. Jos Charles ja Francis voivat tehdä sen, kuka tahansa voi. Okei, Jeesus teki sen, kuka tahansa voi tehdä. Me voimme. Sinä voit tehdä sen. Näin on, koska hän sanoi niin. Ja jos hän ei olisi sanonut sitä, minä en koskaan yrittäisi. Mutta tosi asia on, että hän sanoi, että me voimme tehdä vielä suurempia tekoja kuin hän koskaan teki. Usein sairaita parantaessaan saattaa olla enemmän kuin yksi asia, mitä teet parantaessasi jotakin yksilöä. Ja uskon, että syy siihen, etteivät niin monet ihmiset ole parantuneet menneinä aikoina kokouksissamme, johtuu siitä, että he eivät ole todella ymmärtäneet, kuinka parantaa sairaita. Joskus ajattelemme, että jos me vain rukoilemme, se riittää. Kuitenkaan Jeesus ei koskaan rukoillut sairaiden puolesta. Haluan jokaisen sanoa. Sanovan, Jeesus ei koskaan rukoillut sairaiden puolesta. Eikö se järkytä sinun teologiasi? Se järkyttää monien ihmisten teologiaa, koska he ajattelevat, tuo on kamalaa. Jeesus ei koskaan kuitenkaan rukoillut sairaiden puolesta. Hän laski kätensä heidän päälleen ja käski terveyden tulla heihin. Tai hän käski sairauden tulla ulos. Tai hän puhui sanan ja niin niiden täytyy toteutua. Mutta on monta eri tapaa, jota Jeesus käytti. Ja uskon, että meidän tulisi tarkasti tutkia tavat, joita hän käytti, niin että voimme tehdä juuri samoin. Periaate numero 1. Käsien päälle paneminen. Markus 16:18, jossa sanotaan, he laskevat kätensä sairaiden päälle ja he tulevat terveiksi. Muista, Jeesus ei ilmaissut epäröintiä tai epäuskoa tuossa lausunnossa. Kun hän sanoi, uskova laskee kätensä sairaiden päälle ja hän sanoi, sairas paranee. Hän ilmaisi sen ilman epäilyksen häivää, ilman epäuskoa eikä mitään, joka voisi saada sinut epäilemään millään tavoin. Hän hyvin yksinkertaisesti sanoi, jos sinä olet uskova, sinä tulet laskemaan kätesi sairaiden päälle ja he tulevat paranemaan. Sinä voit laskea kätesi jopa itsesi päälle. Haluan korostaa tätä yhä uudelleen, koska hän ei sanonut, sinä voit laskea kätesi sairaan päälle, mutta et voi laskea itsesi päälle ollessasi sairas. Ja vihollinen hyökkää mielellään kristittyjen kimppuun.
Milloin tahansa saat päänsäryn, mitä teet välittömättävästi. Joka kerta, kun alan kirjoittaa, vihollinen hyökkää, ja hän sanoo, annan hänelle päänsäryn. Hän saa päänsäryn, hänen päätään alkaa särkeä ja sitten hänen päähänsä koskee niin, että hän pysty kykene ajattelemaan. Hän ei pysty kirjoittamaan eikä hän muista mitään. Ja tällä tavalla se tulee joka kerta. Täältä tulee paholainen ja sillä kertaa pysähdyn ja sanon ulos Jeesuksen nimessä ja jatkan kirjoittamista. Ja tiedän, että minulla ei ole ollut päänsärkyä sen jälkeen, kun parannuin korkeasta verenpaineesta 8,5 vuotta sitten. Sinun ei ole pakko kärsiä sitä. Minä yksinkertaisesti lasken käden päälleni. Lasken päälleni käden ja sanon ulos Jeesuksen nimessä. Joskus saan päänsäryn sen takia, että on joku henki takana. Silloin käsken hengen tulemaan ulos Jeesuksen nimessä. Joskus on enemmän kuin 2 tai jopa 3 tapaa tehdä se asia. Markus 11:23-24 sanoo, totisesti minä sanon teille, jos joku sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, minkä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Hänellä on oleva se, mitä hän sanoo. Niinpä kun puhut, puhu auktoriteetilla. Jos aiot laskea kätesi ihmisten päälle, laske kädet heidän päälleen auktoriteetilla. Tämä ei tarkoita, että työnnät heidät kumoon. Tiedätte, mistä puhun. Mutta kun lasken käteni ihmisten päälle, kyseessä ei ole epäröintiä tai ailahtelua. Kun lasken päällesi kädet, tiedät, että uskon, että jotakin on tapahtuvaa sinulle, koska laitan ne hyvin myönteisesti ja hyvin päättäväisesti. En halua olevan yhtään löysää, liitäntää tai katkennutta johtoa, koska kosketan heitä usein ehkä vain yhdellä osalla sormeani. Kun lasken käteni jonkun päälle, lasken käteni heidän päälle uskoen, että Jumala tekee ihmeen. Johannes 8:44 on hyvä sananpaikka muistaa, koska se osoittaa sinulle paholaisen luonteen. Siinä sanotaan, hän oli murhaaja alusta pitäen ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei ole yhtään totuutta. Hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omansa, sillä hän on valehtelija ja sen isä. Saatana on valehtelija. Hän on valheiden isä ja hänessä ei ole ollenkaan totuutta. Salli minun nyt osoittaa, mitä vihollinen tekee ihmisille, jotka ovat sairaita. Ehkä sinulla on parantumaton tauti. Ehkä olet mies, joka tuli luoksemme hiljattain Kanadassa, aivan samanlainen. Lääkärit sanoivat, että ei ole olemassa mitään keinoa hänen pelastamisekseen. En usko, mitä paholainen sanoo. En usko, että vihollinen sanoo, syöpä, se on tappava sinut. Ja tietysti tämä on ensimmäinen pelko, joka tulee jokaiselle. Toisin sanoen, minä kuolen, tulen kuolemaan syöpään. No tällä miehellä oli tarpeeksi uskoa tulla meidän kokoukseemme. Meillä oli tarpeeksi uskoa laskemme kätemme hänen päällemme ja käskeä tuota saastaista syövän henkeä tulemaan ulos Jeesuksen nimessä. Tämä tapahtui marraskuussa juuri ennen elonkorjuujuhlaa. Me olimme siellä vajaat 2 kuukautta sitten ja myöhään iltapäivällä saimme kaikkein innoistavimman puhelun, mitä olen ehkä koskaan kuullut. Tuo mies on tänään kuin itse terveys. Hän on käynyt uudelleen lääkäreiden luona. He eivät löytäneet jälkeäkään syövästä, joka oli täyttänyt koko hänen ruumiinsa. Halleluja! Näin käy, kun uskovainen laskee kätensä jonkun muun päälle ja he uskovat ja he laskevat kätensä heidän päälleen auktoriteetillä. Saatana tietää, uskotko vai etkö. Tiesittekö sen? Tiedät sen, että jos salaa sanot, oi, en usko, että tämä toimii, saatana tietää sen ja helvetti on iskevää sinua heikoimpaan kohtaan. Niin, tässä on toinen tapa, jolla vihollinen tekee työtä ihmisessä, joka on laskenut kätensä heidän päälleen. Monet meistä, ehkä kaikki, haluaisimme nähdä jokaisen ihmeen tapahtuvan ihan heti, mutta se ei ole aina näin ollenkaan. Joskus ihmeen toteutuminen vie 12 tuntia, joskus se vie tunnin, joskus se vie 5 tuntia. 5 minuuttia, mutta tiedätkö, että saatana voi saada tulla siihen, voi tulla siihen niiden 5 minuutin kuluessa, mitä sinulla on aikaa, ja varastaa sen. Sinä et saanut sitä. Monta kertaa rukousjonossa rukoillessani ihmisten puolesta kuulen ihmisten sanovan, no en saanut sitä, ja he sanovat sen ennen kuin olen ottanut käsiään, niin poiskaan heidän päältään. Saatana haluaa. Usko minua, se on jokaisessa rukousjonossa kuiskuttamassa sinun
sinun korvaasi ja jokaiselle ihmiselle, jotka ovat siellä jonossa. Mutta vihollinen on niin kyllästyttävä, se aina sanoo sitä samaa. Et saanut sitä, et saanut sitä, se ei onnistunut. Ja ihmisille heidän edellään, toisin sanoen kun olet täällä, ja henkilö, jonka päälle juuri laskit käteesi, hän sanoi, et saanut sitä. Ihmisille, joiden päälle aiot laskea käteesi seuraavaksi, hän sitä samaa asiaa toitottelee. Se on niin tyhmä, että se sanoo yhtä samaa asiaa koko ajan. Ja vieläpä se saa meidät uskomaan näihin valheisiin, vaikka olemme todella hyviä, pyhällä hengellä täytettyjä kristittyjä, jotka uskomme Jumalan sanaan. Mies Jean Lily tuli yhteen kokouksemme useita vuosia sitten. Ja tämä ei ole ainoastaan kertomus käsien päälle panemisesta, vaan käsien laskemisesta ihmisten päälle ynnä sitä, että teimme jotain muuta. Jean Lilillä oli multiple sklerosi, hänellä oli sokeritauti, hänellä oli korkeat triglyceriinit, korkea kolesteroli. Hän oli arpikudosta aivoissa ja hänet oli tuomittu kuolemaan. Hän oli kirjoittamassa kirjaa, kuinka kuolla miellyttävästi. Tuhosin sen hänen puolestaan, kunnia Jumalalle. Niin hän oli ollut halvaantunut 17 vuotta. Kukaan hänen lapsistaan ei ollut koskaan nähnyt hänen kävelevän ilman kävelytelinettä, kainalosauvaa tai rullatuolia. Ja hän oli kuolemassa. Hän asui Phoenixissa, Arizonassa ja eräänä päivänä hän katseli televisio-ohjelmaa ja siellä oli saarnaaja, erittäin vanha mies. Ja hän sanoi, että tällä miehellä näytti olevan 3 metriä, 2 metriä pitkä sormi. Ja hän osoitti kameraa ja sanoi, et varmaan käy kirkossa, koska siellä on niin paljon teeskentelijöitä. Ja Jean Lily sanoi, se on totta, se on totta. En käy kirkossa siellä olevien monien tekopyhien takia. Ja niin tämä vanha pitkä sormi sanoi, totta, mutta ainakin he tekevät jotakin ja sinä et. Ja Jumalan henki vakuutti saman asian hänelle. Ja sen pitkän sormen seurauksena Jean Lily pelastui. Silloin Jumala puhui ja käski häntä menemään Orlandon, Floridaan. Siihen vaaditaan paljon uskoa, kun olet kuolemassa syöpään ja tiedät olevasi parantumattomasti sairas ja olet toivoton tapaus. Ja Jumala sanoi, irrota itsesi ja mene Floridaan. Mutta heillä ei ollut rahaa matkustamiseen. Niinpä he järjestivät huutokaupan ja myivät kattilansa ja pannunsa. Ja he myivät kaikki saadakseen tarpeeksi rahaa mennäkseen sinne, eivätkä he edes tienneet syytä menonsa. Se vaatii uskoa ja sen lisäksi se vaatii tietoa siitä, että Jumala on puhunut. On useita ihmisiä, jotka tempautuvat mukaan, kun he lukevat jonkin muun kertomuksen ja ajattelevat, oi, tuo on jännittävää, juuri tuo sama asia tapahtuu minulle. Mutta näin ei ole välttämättä. Mutta Jumala on sanonut jotain täysin muuta sinulle. Niinpä varmista, että olet valmis kuulemaan Jumalan puheen ja et vain poimi ideaa jonkin muun tarinasta. Niin Jean Lily kuuli Jumalan äänen. Hän meni Orlandon, Floridaan. Ja hauska asia oli, että ensimmäisenä iltana, kun hän oli siellä, he menivät kirkkoon, seurakuntaan, jossa uskottiin parantumiseen. Jean ei edes tiennyt, että parantuminen oli mahdollista. Hän ei edes tiennyt, että Jumala oli vielä parantamisbisneksessä. No, tämä oli ensimmäinen saarna. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät ja pelasti heidät haudasta. Psalmi 107:20. Ja Jean Lilyn korvat terästyivät. Hän lähetti sanansa ja paransi heidät. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun hän oli koskaan kuullut parantumisesta ja hän ajatteli, että se oli tosi hienoa. Sitten pastori sanoi, psalmi 118:17. Ja tämä oli Raamatun paikka, joka todella puhui elämää hänelle. En minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. En minä kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Minä tulen elämään. Voitko kuvitella, mitä tapahtui hänen sydämessään? Yhtäkkiä ilmestyi tämä villi juttu. Ehkä voisin parantua. Voi veljet, parantuminen toimii yhä. Uskon, että Jumala haluaa parantaa minut. Halleluja, kunnia Jumalalle. Usko alkoi nousta hänen sydämessään. Ja yhtäkkiä hän alkoi uskoa, että parantuminen ei ollut ainoastaan tätä aikaa varten, vaan hänelle henkilökohtaisesti, hänelle itselleen. Ja sitten hän sanoi, oi Jumala, jos voisin vain tavata jonkun, joka on koskaan laskunut kätensä sairaan päälle ja parantunut. Tai voisin tavata jonkun, joka tietäisi, jonkun, joka on jo koskaan parantunut. Uskon, että voisin parantua. Uskon, että tuo Raamatun sana on minulle. En kuole, vaan elän ja julistan Herran tekoja. Ja joku laittoi hänen kätensä kirjan, kun Jeesus kulki ohitse.
Tämä on todella mielenkiintoinen kertomus, kuinka Jumala pudotti ja todella pudotti Charlesin ja minut palvelemaan kaikkialle Etelä-baptistiseurakuntiin. Hän luki kirjan, kun Jeesus kulki ohitse ja hän sanoi, oi Jumala, jos voisin vain tavata Charlesin ja Francisin, jos he voisivat laskea kätensä päällesi, tiedän, että parantuisin. Kyseessä oli kosketuskohta. Sinä olet välikappaleena ja kanavana. Tiesitkö sen? Joku tulee sanomaan, jos Heather vain laskisi kätensä päälle, niin tiedän, että parantuisin. Joku on sanova Richardille, jos Richard vain voisi laskea kätensä päälle, niin parantuisin. Tiedätkö, että joku on sanova Matti Meikäläiselle, jos hän vain panisi kätensä päälle, niin tietäisin parantuvanani. Jos hän laskisi kätensä päälle, niin varmasti parantuisin. Tämä on uskon kosketuskohta. Tiedän, että parantuisin. Muista, he eivät katso sinun yksilönä, he katsovat sinun kanavana. Tiedätkö, mikä on kuljettaja? Hyvä on, he katsovat sinun Jumalan voiman kanavana, voiman, joka virtaa kauttasi heihin ja parantaa heidät. No niin, tuo kirja todella rohkaisi heitä. Hänestä se oli valtava. Ja seuraavaksi hän otti sanomalehden ja sieltä hän huomasi, että Charles ja Frances tulevat olemaan Hilton hotellissa. Vai mikäli hotelli se nyt olikaan, en muista. Ja he saattoivat tuskin pysyä nahoissaan. Me aiomme olla siellä vain yhtenä iltana sillä Floridassa ja hän oli vähällä menettää sen. Nyt näytän sinulle, mitä usko saa aikaan. Kun Jumalalla on tilaisuus käsitellä ihmisiä ennen kuin he tulevat kokouksiin, heidän uskonsa voi auttaa merkittävästi parantumisessa. Jean sanoi hänen vaimolleen, älä ota rullatuoria tai kainalosauvoja tai kävelytukea, koska minä tulen paranemaan tänä iltana. Kanna minut sinne ja minä kävelen sieltä ulos. Toivon, että jokainen, joka tulee parantumiskokoukseen, tulisi tällaisella asetella. Mutta näin Jean Lily tuli. Huvittavaa oli se, että Jean ei tullut sinne ennen kuin. Juuri näin. He tulivat sinne, he raahasivat hänet tilaisuuteen ja hän istui melkein salin perällä. Charles ja minä aloimme toimia tiedonsanojen alueella ja se oli erittäin huvittavaa. Siinä penkkirivissä, missä hän istui, sen kohdalla erityisesti tiedonsanat toimivat. Ensiksi tämän ihmisen, sitten tämän ihmisen ja sitten tämän kohdalla. Ja joka kerta, kun joku siinä rivissä parani, Ginny Lill sanoi, minä olen seuraava, minä olen seuraava. Ja kun pääsimme seuraavaan henkilöön, hänen vieressään tiedonsanat tulivat jollekin toisella puolella sanoa salia. Ja hän ajatteli, oi mitä minä nyt, ehkä minulle ei olekaan varattu mitään. Mutta hän istui siellä ja hän vain hymyili, koska hänen uskonsa ei loppunut. Hän vain sanoi, tiedän, tämä on minun iltani, tämä on minun iltani. Ja parantumisia tapahtui kaikkialta. Ja sitten sanoin, nyt jos et ole vielä parantunut, Jumala ei anna tiedon sanaa jokaisesta sairaudesta, joka on täällä. Haluan sinun tulevan eteen juuri nyt ja uskon Jumalan parantavan sairautesi, olkoon se mikä tahansa. Tämän kuuleminen riitti Jean Lilylle. Hän nousi ylös ja hän alkoi ryömiä käytävää pitkin. Hän piti kiinni jokaisesta tuolista. Jos olet nähnyt multippelisklerosia sairastavan sen pitkälle edenneessä muodossa, niin tiedät millaista heidän kulkemisensa on, kun ei ole minkäänlaista kontrollia ruumistaan. Mutta hänellä oli niin paljon uskoa, että hän ei antanut kenenkään auttaa itseään, vaan hän tarttui kiinni joka tuoliin ja kun hän kaatui, hän veti itsensä ylös tuolista, kunnes hän vihdoin pääsi etuosaan. Jotkut uhrinkantajat kantoivat hänet eteen ja kannettivat häntä ja hän sanoi minulle, käyden läpi koko tämän listan. Minulla on kaikki nämä sairaudet, multippelisklerosi, sokeritauti, korkea kolesteroli ja niin edelleen ja minulla on arpikudosta aivoissani. Ja minä kuolen, ylistys Herralle. Mikä lausunto? Ajattelin, että hän katsoi minun kuin sanoen, tuo on kaikkein kovasydymisin nainen, mitä olen koskaan nähnyt elämässäni. Minä kerron hänelle, että kuolen, ja hän sanoi ylistys Jeesukselle. Mutta näet hän, oli niin innostunut, kun ajattelin, mikä tilaisuus Jumalalle osoittaa voimansa. Ja niinpä en voinut muistaa kaikkia hänen sairauksiaan, tai olisin kai alkanut ajaa niitä ulos. Mutta hän voinut muistaa kaikkea, mitä hän oli luetellut, koska hänellä oli niin suuri joukko noita sairauksia. Ja niin sanoin, veli, mitä tarvitset? Sen Jeesus laittaa kultoon.
Se ei kuulosta hengelliseltä, eikö niin? Mutta tuo on se, mitä Jeesus toi mieleeni. Niin laskin käteni hänen päänsä päälle ja sanoin, Jeesus, korjaa hänet. Ja Jean ja Lily ja kaikki uhrinkantajat, jotka kannattivat häntä, kaatuivat Jumalan voiman alle. Ja koko joukko kaatui, kellahti lattialle. Mutta näethän, hänen uskonsa oli niin korkea. Ja hänen uskonsa puhui näille toisille ihmisille. Ja he olivat niin vastaanottavaisia astioita, niin että he kaikki kaatuivat Jumalan voiman alla. Jean Lily nousi ylös tietyn ajan kuluttua. Ja alkoi ryömiä takaisin. Ja katsoin yleisöön ja sanoin, hän ei ehkä näytä siltä, kuin hän olisi parantunut. Mutta hän on. Ja Jean Lilyn sydämessä tapahtui, en ehkä näytä siltä, kuin olisin parantunut, mutta todella olen. Ja hän ei sallinut paholaisen päästä väliin epäilyn kanssa. Minun on rehellisesti sanottava, että hän ei näyttänyt minusta yhtään paremmalta kuin tullessaan eteen, silloin kun hän meni takaisin. Mutta Jean Lily tiesi, että jotakin oli tapahtunut ja voin kertoa sinulle miksi. Hänellä ei ollut minkäänlaista tunnetta ollut moneen vuoteen jaloissaan. Ja kun hän oli lattialla Jumalan voiman alla, hän alkoi huomata, että hänen kenkänsä olivat liian kireällä. Näes, kun sinulla ei ole tuntoja jaloissasi, niin kauan kuin mahdut kenkiisi, ne laitetaan sinulle, koska sinä et voi tuntea niitä kuitenkaan. Ja kun tunto palasi hänen jalkoihinsa, niin ensimmäinen alue, koska se oli ensimmäinen alue, jota Jumalan voima kosketti, hänen kenkänsä alkoivat puristaa. Ja siitä hän tiesi, että Jumala oli aloittanut työn hänen elämässään. 24 tunnin kuluessa, vaikka kukaan siellä, olen siitä varma, ei nähnyt mitään paitsi hengessään. Kukaan ei nähnyt mitään, mutta 24 tunnin kuluessa Jean Lily oli täysin ja täydellisesti parantunut Jumalan voiman kautta. Sanoin hänelle sen, mitä aion kertoa teille, ja toivon teidän muistavan tämän. Olen kuullut ihmisten sanovan, heitä vain lääkkeesi menemään. Se on uskon puutetta, jos et heitä lääkkeitäsi pois. Se ei ole uskon puutetta, se on tyhmyyttä. Kuinka moni teistä uskoo tämän, eikö niin? Ihmiset ovat kuolleet, koska he ovat heittäneet lääkkeensä pois. Jos lääkkeiden pois heittäminen parantaisi sinut, mitä meidän kaikkien pitäisi tehdä? Mennä koteihimme ja tyhjentää lääkekaappimme ja heittää ne vain pois, ja niin me olisimme terveitä. Mutta tällä tavoin ei parane. Et parane heittämällä pois lääkekaappiasi. Ylistän Jumalaa lääkäreistä. Kuinka moni teistä on koskaan ollut lääkärissä? Hyvä on. Ylistän Jumalaa lääkäreistä. Meidän täytyy muistaa tämä. Me kaikki emme ole samalla uskon tasolla. Uskotteko tämän? Nyt joillakin ihmisillä on tarpeeksi uskoa, eikä luuloa, koska pelkkä olettaminen ei johda sinua minnekään. Kuinka moni tietää tämän? Voit todella joutua vaikeuksiin pelkästään olettamalla, mutta me aina suosittelemme jokaiselle, että otat lääkkeitäsi niin kauan, kunnes lääkärisi määrää sinua ne lopettamaan. Nyt en puhu uskon puutteesta puhuessani näin. Käytä normaalia järkeä. Sanon tämän, koska sinä et tiedä sen henkilön uskon määrää, jonka päälle lasket kätesi. He voivat sanoa, oi olen terve. Hänen haavojensa kautta olen parannettu, ja syvällä sydämessään he sanovat, minä valehtelen, mutta luulen, että jos sanon sen, niin Jumalan on parannettava minut. Suosittelen jokaiselle ja sinulle, että sinä kehoittaisit heitä jatkamaan lääkitystään. Nyt tiedän, mitä tapahtuu. Ruumiisi ei kestä lääkkeiden yliannostusta. Jean Lily otti insuliiniannoksen seuraavana aamulla ja hän sai insuliinishokin. Hänen täytyy juoda litroittain appelsiinimehua ja syödä noin 16 karamellipatukkaa
vastalääkkeeksi, mikä todisti sen, että hän oli parantunut sokeritaudesta. Ja hän soitti lääkärilleen ja sanoi, olen parantunut. Hän otti, mittasi verensokeriaan ja hän näki, että hänen ruumiinsa, joka ei ollut toiminut moneen vuoteen, oli alkanut toimia normaalisti. Niinpä hän soitti lääkärilleen ja sanoi, tohtori, haluan sinun tutkivan minut, olen parantunut. Ja hän sanoi, kuka sinut paransi? Hän sanoi, Jeesus. Ja lääkäri kysyi, kuka Jeesus? Kuten näet, lääkäri ei ollut uskovaa. Jean Lilyn parantumisessa tapahtui dramaattista muutosta 12 tunnin kuluessa. Kaikki halvaantuminen oli hävinnyt, diabetes oli parantunut, multiple skleroosi oli poissa ja hänellä oli nyt täydellinen ruumiinsa hallinta kävellessä ja muutenkin. Mutta paholainen tuli takaisin. Paholainen tuli takaisin ja noin viikon ajan saatana yritti laittaa sairauden takaisin hänen ruumiisensa. Mutta Jean Lilly nojautui siihen sanaan. En kuole, vaan elän ja julistan Herran töitä. Herran töitä. Ja Jean Lilly on tähän päivään saakka pysynyt täysin terveenä. Hän on matkustanut maailman ympäri 8 kertaa. Mitä hän sanoi? En kuole, vaan elän ja julistan Herran tekoja. Ja hänellä on kiire julistaessaan Herran töitä. Hän on aloittanut yli 300 seurakuntaa Filippiineille ja hän käy siellä 3-4 kertaa vuodessa. Ja hän ei ole parantumisensa jälkeen jäänyt paikalleen. Nyt osoitan useita asioita. Kuinka Jean parantui? Kertokaa minulle yksi metodi, jota käytin. Käsien päälle paneminen. Mitä muuta me teimme? Hän joutui Jumalan voiman alle. Monet ihmiset parantuvat, kun he kaatuvat Jumalan voiman alle. Numero 3. Suuri uskon lahja nousi minussa. Muista, kuinka opetin uskon lahjasta noin viikko sitten. Hyvä on. Ja Jeanin uskonlahjan avulla ja puhuen vuorelle. Mutta kun puhut vuorolle, älä odota tuon vuoren yhä olevan siellä, kun lopetat puhumisen. Kun puhut vuorolle, odota sen häviävän. Odota sen häviävän. Meilläkään ei aina ole ollut tällaista uskea. Eihän Charles. Haluan Charlesin tulevan ja kertovan monista niistä tapahtumista, jotka tapahtuivat työmme alkuaikoina. Mutta jokin antoi meille tuon todella vahvan uskon, että me voisimme puhua ja nähdä näiden asioiden tapahtuvan. Halleluja. Ylistys Herralle. Eiköhän olekin suloinen. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Kerro vielä yhden tai kahdesta asiasta, josta Francis puhui. Kun kirjoitimme kirjaa, älä rajoita Jumalaa, jossa kerroimme Jean Lilystä, josta Francis lyhyesti kertoi. Ajattelimme suorittaneemme tehtävämme. Kuitenkin jokin hengessämme sanoi, ette ole vielä päättäneet työtäne. Niinpä soitin puhelun Jean Lilylle. Sain häneltä luvan puhelun nauhoittamisen. Sanoin, Jean, kerro minulle kaikki, mitä tapahtui siinä. Hetkestä lähtien, kun Francis laski kätensä päällesi, siihen saakka, kunnes parantumisesi oli tullut täydellisesti vahvistetuksi. Noin tunnin ajan Jean Lily kertoi puhelimessa, kuinka saatana hyökkäsi hänen kimppuunsa jopa siihen saakka, kunnes hän kävi sokeritautikokeessa ja se osoitti myönteisen tai kielteisen tuloksen ja kestää tuntikausia ennen kuin sokerin olemus muuttuu. Kuitenkin saatana hyökkäsi hänen kimppuunsa. Hän kävi kokeessa ja se osoitti positiivista. Hänellä oli siis sokeritauti. Hän nuhteli saatanaa. Hän sanoi, minä en hyväksy sitä. 15 minuutin kuluttua liian lyhyen ajan päästä tieteellisen tuloksen saamiseksi hänelle ollut merkkiäkään sokeritaudista. Niinpä kirjoitimme viimeisen luvun kirjaamme kertoen, kuinka säilytät terveytesi. Se on yksi parhaimmista löytämistämme asioista. Kirja, älä rajoita Jumalaa, kuinka säilyttää terveytesi. Hyvä. Toinen asia, josta tahdoin kertoa, oli, että joskus Jumala antaa uskon lahjan parantuaksesi. Sinä yksinkertaisesti tiedät parantuneesi. Francis sanoi, älä jätä lääkitystäsi. Uskomme siihen koko sydämestämme. Mutta on aikoja, älkää antako tämän pettää. Tarkoitan, jos epäilet, jatka lääkitystäsi. Kerran nainen tuli esiin. Hänellä oli luumurtuma jalan yläosassa. Se oli vakava. Hänellä oli kipsi jalan yläosasta kantapään saakka. Onnettomuus oli tapahtunut 3-4 päivää aikaisemmin. Lääkäri sanoi, että vasta 6 viikon kuluttua sitä voitaisiin kokeilla.
Laskimme kätemme hänen päälleen. Jumalan voima kulki kipsin läpi. Seuraavana päivänä hän palasi kertomaan tarinaansa. Hän sanoi, menin kotiin ja laittaudun kylpyammeeseen ja liotin kipsin pois ja nousin pois ammeesta hyppien ylös. Hän osoitti meille hyppimällä ylös ja alas jalkansa varassa täysin terveenä. Mutta me sanomme, kuinka tiesit? Hän vastasi, en tiedä, mutta mielessäni ei ollut epäilystäkään. Tiesin olevani terve. Jumala antoi hänelle uskon lahjan. On aikoja, jolloin saatat saada sen, mutta älä tule eksytetyksi. Hyvä, nyt. Kun Francis ja minä yritimme parantaa ihmisiä ennen Pyhän Hengen kastetta jatkuvasti epäonnistuen, se ei masentanut meitä, mutta olemme uteliaita. Tiedämme Raamatun puhuvan järjen käytöstä. Tiedämme, että voit kokeilla Jumalan voimaa. Jumala tulee paljastamaan jatkuvasti uusia alueita. Niinpä Francis ja minä kasten jälkeen jatkoimme työtämme entiseen tapaan, laskien kädet ihmisten päälle rukoille heidän puolestaan. Me emme tienneet, että monetkaan eivät parane rukouksen kautta. Selvitämme sen perusteellisesti kirjassamme, kuinka parantaa sairaat. Mutta tällä kerralla mies tuli eseen lavalle parantuakseen. Me pyysimme ihmiset rukousjonoon. Hänkin tuli. Hänellä oli kävelykeppi kummassakin kädessä. Hänen vasemmalla ja oikealla puolella oli henkilö tukemassa häntä. Hän eteni laahustamalla. He yrittivät seurata mukana. Hän ei voinut nostaa edes keppiään. Me kysyimme häneltä 5 kertaa, mikä oli hänen sairautensa, koska hänen äänensä oli niin heikko, että me kuulleet häntä. Hän oli hyvin poissa oleva. Laskimme kätemme hänen päälle ja rukoilimme, mutta teimme jotain muuta. Puhuimme kätten päälle panemisesta. Kun olimme rukoilleet, sanoimme Jeesuksen nimessä, ota keppisi ylös ja kävele. Hän katsoi meihin, nostaen kuitenkin sauvansa. Hänen 2 ystävänsä päästi hänet irti. Hän jatkoi vetään jalkojaan hyvin hitaasti, mutta hän liikkui, eikä hän kaatunut. Hän yritti liikkua 2 metrin matkan ja otin häntä kädestä kiinni. En tukenut häntä, pidin vain häntä kädestä. Sanoin Jeesuksen nimessä, kävelemme. Hän laahusti nopeammin, vieläkin nopeammin, sanoi, nyt Jeesuksen nimessä, taivuta polviesi ja kävele. Hän alkoi taivuttaa jalkoja, hän taivutti todella jalkoja, hän alkoi kävellä nopeammin ja nopeammin. Ja sanoin, ala nyt ylistää Jumalaa. Hän sanoi, ylistys Herralle, ylistys Herralle, ylistys Herralle, ylistys Herralle. Hänen äänensä kaikui kaikkialle rakennuksessa. Hänen juostessa ja huutaessa ja hyppiessään ylistää Herraa. Se on kätten päälle paniminen sekä, mitä Jeesus sanoi, ojenna kätesi. Ja mies ojensi kätensä ja hän parantui aivan hetkessä. Jeesus sanoi, ota vuoteesi ja käy. Tai opetuslapset tekivät. Mies teki juuri niin. Hän sanoi, mene pese savi pois silmistäsi. Kykenet näkemään. Hän teki niin. Se on sitä, että henkilö itse harjoittaa uskoaan. Kun harjoitat uskoasi, saat valtavia tuloksia aikaan. Kun hengessä me ymmärrämme tämän ja näemme, mitä tapahtui, aloimme tehdä sitä miltei kaikkien palveltamien kohdalla. Ja parantumiset alkoivat voimakkaasti lisääntyä tehtävässämme. Ihme parantumisen määrässä koimme suurimman kasvun kätten päälle panemisen ja toimivan uskon kautta. On hyvin tärkeää, kun alat parantaa sairaita, että pyydät heitä tekemään jotain, paitsi silloin, kun Jumala sanoo, tottele maan lakeja. Jos menet sairaalaan ja siellä on henkilö makaamassa letkut nenässään ja kädessään ja käsivarressaan, et hän silloin sano, ota pois nuo neulat, nouse ja kävele Jeesuksen nimessä. Näethän, että olet rikkomassa sairaalan ja lääkärien hoitajien lakia. Lääkäri on sanonut, pitäkää lääkitys yllä, antakaa heille sitä. Hän on opastanut heitä, niinpä Jumala ei salli, että sinä rikot tätä lakia. Kun menet sinne, laske kätesi, usko ja anna lääkärin hoitaa loput. Joskus saattaa uskonlahja tulla esiin, mutta se ei ole sinun vastuullasi. Älä käske sairaalassa olevien nousemaan vuoteistaan. Varo mitä teet, jopa sairaalan ulkopuolella, mutta älä ole niin varovainen, että et koskaan uskalla tehdä uskon tekoja. Meidän tulee olla varuillamme. Ajoittain saatamme Francisin kanssa ymmärtää, kuinka se vahingoittaa jotain. Kerran eräs mies tuli rukoiltavaksi. Hänellä oli jalka paksussa siteessä. Hänen jalkansa oli murtunut. Hän tuli luoksemme kirjapöydän luona. Tilaisuus oli juuri alkamassa. Laskimme kätemme hänen päälleen ja sanoimme, tule terveeksi Jeesuksen nimessä. Hän hyppäsi jalkansa varassa ja löi sitä ja huusi, ai se koskee. Hän ei parantunut. Me emme kehottaneet häntä tekemään niin. Hän teki sen oma-aloitteisesti, mutta hän huomasi, ettei se parantanut häntä. Vaikkakin hän harjoitti uskoaan, se ei parantanut häntä. On siis olemassa poikkeuksia. Varo mitä sanot. Ajoittain kerrot ihmiselle hyvin ystävällisesti. Laita jalkasi maahan ja kokeile sitä. Ala varovasti käyttää sitä. Näin tiedät, onko hän se parantunut. Siten voit havaita, onko mitään muuttunut.
Ennen kokouksemme päättymistä tuona iltana hän istui suuren koripallosalin katsomassa. Tiedonsanojen kautta kutsuimme esiin jalkasairaita. Kyseinen henkilö hyppäsi pystyyn ja sanoi, se on parantunut, se on terve. Hän hyppii kaikkialla salissa, se oli todella parantunut. Hänellä ei sen koommin ollut ongelmia. Halleluja, hyvä on. Toimiva usko tuottaa tuloksia. Se tuottaa tuloksia, koska se tapahtuu myös Raamatussa. Koska Jeesus teki, niin mekin voimme. Me aloimme kehittää tätä palvelustehtävää. Muistan kerran erään henkilön sanoneen, minulla on ongelma kyynäpäässä. Se on ollut kipeä 10 vuotta, eikä se taivu kunnolla. Hän jatkoi kertomistaan. Samalla kun hän sanoi, ongelma kyynäpäässä, kosketin häntä kyynäpäähän, sanoin, liikuta kättäsi. Hän sanoi, se tekee kipeää, siihen on koskenut 10 vuoden ajan. Se on parantunut. Hänellä ei ollut suurta uskoa, mutta hänellä oli riittävästi sen taivuttamisen. Riittävä määrä uskoa, jota sinulta vaaditaan, että yksinkertaisesti vastaat vähäisellä uskon toiminnalla. Halleluja. Hyvä. Niin. Koska hän saattoi nopeasti liikuttaa kättään, siinä tapahtui 3 asiaa. Laskimme kätemme hänen päälleen. Minä kosketin häntä kevyesti. Meille ei sanota laita käteensä, puristele sitä 49 tuntia. Kosketa sitä, Jumalan voima virtaa hänen, koska se on, joka parantaa. Riittää, että vapautat Jumalan voiman. Sinä et viimy valokatkaisija luona, pidä sitä päällä, pidä kiinni ja sano, on valokatkaisija, pidän sinusta kiinni, että virta pysyisi päällä. Jos valokatkaisija on kunnossa, sinun kosketat vaan sitä, niin sinun tulee menetellä saadaksesi Jumalan voima toimimaan. Vielä eräs asia, mikä tapahtui kyynelpäävaivaa kärsivälle. Me käskimme häntä. Me sanomme, liikuta kyynelpäätäsi. Se on käsky. Puhut, mitä uskot. Sinä liikutat vuoria sanoillasi. Usko on siis toimintaa ja se paransi ihmisen. Olimme äskettäin erässä pienessä kaupungissa Houstonin lähellä. Rukoilimme ensin erään miehen puolesta. Oli kyseessä naisten kokous, mutta miehet oli kutsuttu mukaan. Astuin esiin heti ylistyksen jälkeen. Sanoin, miehet, tervetuloa naisten kokoukseen tänä iltana. Jumala kehotti minua parantamaan yhden teistä ennen kokouksen jatkumista. Tietääkseni, että Jumala todella rakastaa teidän läsnäolonne tänä iltana. Eikö se olekin hyvä tapa aloittaa se, ymmärrätkö? Tiedon sanojen kautta puhuin sairaudesta. Puhuimme siitä lisää armolahjoista puhuttaessa. Mutta koin hengessäni jäykistyneen lihaksen miehen olkapäässä. Kun hän tuli esiin, tiesin, että parantuminen voi tapahtua useammalla kuin yhdellä tavalla. Jumala oli kuvannut minulle ongelman. Mies vastasi kutsuun. Siitä johtuen olin varma uskossani, kun oikea henkilö vastaa tiedon sanoihin. Siis tiesin, että henkilö tulisi parantumaan. Tähän liittyy siis minun uskoni. On hänen ongelmansa, mikäli hänellä ei ole lainkaan uskoa. Tiedätkö, että hänellä oli kylliksi uskoa harjoittaakseen sitä? Hän tuli esiin, hän noudatti tiedon sanoja, uskon toimintaa. Hän tuli eteen, laskin käteni hänen päälleen. Hän ei voinut liikuttaa sitä kivuttomasti. Hieroin kättäni siinä, mitä teen, laskin käteni sen päälle. Sanoin Jeesuksen nimessä, lihakset, käsken teitä parantumaan. Käskin Markus 11 ja sanoin siihen, liikuta nyt kättäsi. Ja hän teki niin. Hän liikutti sitä ylös ja alas, ylös alas. Hän sanoi, kipu on hävinnyt. 3 asiaa paransi hänet. Ensimmäiseksi tiedon sanojen noudattaminen uskotoiminnassa käten päälle paniminen ja sitten käsky, että hänen tuli toimia uskossa ja käsky parantumiseen. Kerran eräs kauboi tuli kokoukseemme. Hänellä oli sairaus, se oli hänen olkapäässään. Hän ei voinut nostaa kättään. Kun hän tuli esiin, laskimme kätemme hänen päälleen ja samassa hän parani. Ja parantumisen tarkoitus tuli valtavalla tavalla esiin, koska muistan aina, että parantumisen tarkoitus on, että ihmiset uskoisivat Jeesukseen. Ja he kertovat ihmeestä toisille ihmisille, niin hekin uskovat Jeesukseen. Meidän tarkoituksemme on johtaa ihmisiä taivaaseen. Tämä kauboi johtuen tuosta pienestä parantumisesta oli yllättynyt, koska hän ei aiemmin ollut käynyt parantumiskokouksissa. Ajatellen, että parantuminen on pitkä ja tuskallinen prosessi. Minä vain kosketin häntä ja sanoin, liikuta kättäsi, ja hän toimi niin. Sitten hän sanoi, on vaikea uskoa, olen juuri parantunut. Ja hän jatkoi työtä rodeossa ympäri maata, että vieläkin tekee sitä. Nyt hän osoittaa, kuinka se tapahtui. Hän kertoo tarinaansa parantaen sairaita ja johtaen ihmisiä Jeesukselle. Se on sairaiden parantumisen tarkoitus. Halleluja. Puhun tilanteesta, joka käsittelee kätten päälle panemista. Olimme kristillisessä televisioasemalla, menimme paikalle, jossa pidetään kulkueita. Heillä oli itsenäispäivän paraati.
Francisin kanssa meidän oli määrä olla siinä mukana. Odotimme paraatin alkamista, kunnes näimme erään henkilön linkkaavan keppinsä avulla paraatialueella. Menimme hänen luokseen, koska tahdomme olla herkkiä pyhälle hengelle. Oli nimittäin tarve. Emme rukoile kaikkien puolesta, emme laske käsiä kaikkien päälle. Annamme hengen johtaa meitä. Näin tapahtui. Menin hänen luokseen ja sanoin, mitä on sattunut. Hän sanoi, noin 6 kuukautta sitten minulta murtui jalka. Röntgenkuvat osoittavat, että jalan lonkkaosassa on noin 3 tuuman murtuma. Hän sanoi, lääkärit kuvasivat sen ja he sanoivat, että minulle joko täytyisi tehdä leikkaus ja korjata jalka ennalleen, tai minulla olisi lyhyt jalka lopun elämääni. Niinpä hän sanoi, mitä tahdot minun tekevän. Välittömästi hän sai näynomaisesti kuvan Francisin ja minun kasvoista, koska hän oli nähnyt, kuinka kauttamme oli raajat jalat kasvaneet. Hän sanoi, minä hyväksyn tämän lyhyen jalkani, halleluja. Nyt siis 6 kuukauden jälkeen hän oli vielä tuskissaan, hän oli vielä vaikeuksia. Me sanomme yksinkertaisesti, istu alas. Meidän kohdallamme oli portaat, sanoimme, istunut näille portaille. Nostimme hänen jalkansa ylös, toinen jaloista oli noin 2 senttiä lyhyempi. Mitä teimme? Hänellä oli kyllin uskoa istuakseen ihmisten keskellä puisilla portailla. Hänen uskonsa toimi siihen saakka. Sitten me laskimme kätemme hänen jalkojensa päälle ja käskimme Jeesuksen nimessä, käskemme teitä luut liittymään yhteen, niin jalka kasvoi Jeesuksen nimessä. Se oli miltei hullun kurisin näkemämme ihme. Se kesti noin 5 minuuttia. Itse asiassa se kasvoi noin 1/2 vaaditusta ja sanoin, Frances, nyt on sinun vuorosi. Ja Frances tuli paikalle. Hän alkoi käskeä jalkaa kasvamaan. Onko typerää puhua murtuneille luille? Ei. Se on ihme. Jeesus antoi meille vallan ja lopulta 5 minuutin kuluttua jalka kasvoi. Hän nousi seisomaan terveenä, heitti keppinsä pois, käveli korkeakorkoisilla kengillä lopun päivän. Myöhemmin hän oli kansallisessa televisiossa ja kertoi parantumisestaan. Jumala sai kunnian ja Jeesus ylistyksen. Halleluja. Usein ihmiset tulevat luoksemme ja laskemme kätemme heidän päälleen ja palvelemme heitä, mutta he eivät parane. Mitä sitten tulisi tehdä? Alat hengellesi tutkia ja käytät talonpoikasjärkeäsi. Liittyykö siihen mitään muuta? Alat puhua ja sanot, onko sinulla muuta sairautta? Mitä lääkäri sanoi? Kuinka kauan sinulla on tämä sairaus ollut? Mikä aiheutti sen? Alat tehdä lisää kysymyksiä. Kohta saat pienen vihjeen ja löydät jotain, mitä et aiemmin tiennyt. Ehkä he tulevat sanomaan, minulla on sellainen sairaus, heihin on tullut henki ja se on aiheuttanut sairauden heidän ruumiissaan. Silloin sinun tulee ajaa henki ulos ennen kuin he paranevat. Sinun ei tarvitse rukoilla kaiken päivään. Se ei tee tilannetta paremmaksi. Harvoin, jos koskaan henkilö paranee pidennettyjen rukousten ja jatkuvan rukoustaistelun kautta, koska näin ei paranneta sairaita. Se tapahtuu Jumalan voiman kautta ja erilaisin tavoin. Sairaat voidaan parantaa rukouksen kautta. Älä siis hylkää rukousta. Kerromme siitä myöhemmin. Tässä tapauksessa on tärkeää oppia erottamaan, mikä on tämän aiheuttaja. Saat sen selville kysymällä. Mitä enemmän parannat sairaita, sitä enemmän opit sairauksista. Jos olisin lääkäri ja minulla olisi kaikki lääketieteen tieto ja olisi täydellinen tieto Jumalan hengestä, niin ei olisi ketään lukunottamatta niitä, joilla on kielteinen usko, joka ei parantuisi. Parantuneiden määrä kasvaa, mitä paremmin ymmärrämme sairauksien aiheuttajat. Opiskele siis sitä ja ole valmis käyttämään valtaasi, mutta käytä talonpoikaisjärkeä. Eräs lääkäri haki meidät kokoukseemme. Hän oli selkäsairauksien erikoislääkäri. Tämä oli hänen alansa. Hän oli yksi maan parhaimmista lääkäreistä. Hän sanoi, onko teidän kauttanne koskaan parantunut selkäsairas? Nimesimme muutaman parantumisen. Sanoimme, tänään voisitko tulla kanssamme lavalle? Me tulemme itse asiassa palvelemaan eri sairauksien alueella, ja ehkä Jumala antaa sinun nähdä sellaisen ihmeen. Tuona iltana yleisö oli noin 4-5 000 ihmistä. Frances ja minä koimme johdatuksena mitata ihmisten rajojen pituuksia, joka kertoisi, onko heillä selkäsairautta. Sitten pyysimme avustajia tuomaan noin 10 henkilöä lavalle, ja viimeinen, jonka puolesta rukoilimme, tuli mikrofonin taakse, sanoimme, mikä on sairautesi? Miksi sinulla on lyhyt jalka? Hän sanoi, minulla on skolioosis, se on selkärangan kieroutuma.
Kutsumme lääkärin esiin ja sanoimme, ylistys Jumalalle, tässä sinulle esimerkki. Pyysimme häntä pitämään naisen käsiä ja toinen käsi oli noin 10 senttimetriä lyhyempi. Sanomme, kuinka vakava on tämä skolioosis. Nainen vastasi, lääkärin sanoi, että se on noin 30 asteen vääntymä. Huonoja uutisia. Tiedämme myös, että se on parantumaton sairaus. Kun puhumme riivaajien ulosajamisesta, havaitsit, että useimmat parantumattomat sairaudet ovat saatanan hyökkäyksen aiheuttamia. Paholaisella on kyky tehdä ihmeitä. Se oli taivuttanut hänen selkärankansa, kunnes siinä oli 30 asteen vääntymä. Käskimme ensiksi skolioosin henkeä tulemaan ulos. Sitten käskimme kättä kasvaa, ja se kasvoi, kunnes kädet olivat yhtä pitkät. Sanomme lääkärille, tutki nyt hänen selkänsä. Hän pyysi naista kumartumaan voidakseen tuntea selkärangan. Hän koetteli kädellään sitä ja sanoi, minusta tuntuu, että siinä on noin 10 asteen vääntymä. Halleluja! Emme lopettaneet siihen. Jatkoimme. Jättäisimmekö siihen? Jos et osaa tehdä muuta, sinun tulee luottaa Jumalaan, että hän hoitaa asian kuntoon. Joskus se tapahtuu. Mutta tällä kerralla me emme tehneet niin. Sanomme, tohtori, sinä tarkkailet ja me hoidamme käskemisen. Lääkäri pyysi häntä kumartumaan, laittoi kätensä hänen päälleen ja sanomme, Jeesuksen nimessä, selkärangan luut käskemme teitä suoristua Jeesuksen nimessä. Luut ojentautukaa, suoristukaa Jeesuksen nimessä. Ei edes lääkäri voinut taivuttaa luita niiden rikkoutumatta. Sinä kuitenkin voit Jumalan voimalla, se on ihme. Kun me teemme sen, tuli yhtäkkiä täysi hiljaisuus. Tämä lääkäri, joka on seurakunnan jäsen, hänet tunnettiin selkärasairauksien erikoislääkärinä. Hän alkoi hieroa hänen kättään. Hän puhui mikrofoniin, se liikkuu, se liikkuu, se liikkuu. Yleisön keskuuteen tuli syvä hiljaisuus. Yhtäkkiä hän sanoi, minusta se näyttää täysin suoralta. Se näyttää täysin suoralta. Me ylistimme Jeesusta. Kahden päivän kuluttua meidän toimistomme soitti naisen lääkäri. Hän oli innoissaan. Hän oli tarkistanut selän ja sanoi, en ole koskaan nähnyt mitään tällaista. Se on täysin terve. Hän sanoi, lähettäkää minulle kaikki julkaisemanne materiaali. Tahdon tietää lisää tästä. Halleluja, kunnia Jumalalle, ylistys Jumalalle. Hyvä on. Haluan kertoa teille toisesta hyvin mielenkiintoisesta tavasta parantaa sairaita. Kaikkein tehokkain tapa oppia jotakin on kokemuksen kautta ja yrittämällä. Juuri näin on. Haluan kertoa toisesta tavasta sinulle. En usko, että näet miljoonia tapahtumisia tällä tavoin. Mutta muista, vaikka olisi vain yksi henkilö koko elämäsi aikana, joka parantuu tällä tietyllä tavalla, se on oppimisen arvoinen. Ja mielestäni tämä vaatii vain vähän uskoa. Luukas 6:19 sanoo, ja kaikki kansa tahtoi päästä koskettamaan häntä, koska hänestä lähti voima, joka paransi kaikki. He yrittivät koskettaa Jeesusta, kun he koskettivat häntä, hän tunsi parantamaan voiman tai virran lähtevän hänestä. Markus 6:56 sanoo, ja missä vain hän meni kyliin tai kaupunkeihin tai maataloihin, asetettiin sairaat aukeille paikoille ja häneltä pyydettiin, että he saisivat koskettaa edes hänen vaippansa tupsua. Ja kaikki, jotka koskettivat häneen, tulivat mitä? Terveiksi. Kaikki, jotka koskettivat häneen, paranivat. Apostolien teot 1:8 sanoo, vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin saatte voiman. Itse asiassa Jeesus ei parantanut ihmisiä, vaan se oli Jumalan Pyhän Hengen voima. Koska kun luet sanaa, huomaat, että Jeesuksella ei ollut voimaa parantaa sairaita ennen kuin hän vastaanotti Pyhän Hengen kasteen. Ja Pyhä Henki, joka tuo sen ylösnousemusvoiman meihin, tulee tekee meidät kykeneviksi laskemaan kätemme sairaiden päälle. Sinulle ja minulla on sama Pyhän Hengen voima, joka oli Jeesuksella. Jos me voimme saada tämän päähämme, että meillä on sama Pyhä Henki kuin Herralla Jeesuksella, silloin me kykenemme uskomaan sydämissämme, että me voimme laskea kätemme sairaiden päälle ja parantaa heidät. Avaa Raamattusi Markus 5:25-36 ja lukekaa se, koska haluan Jumalan sanan todella painuvan mieleesi tällä hetkellä. Ja siinä sanotaan, ja
Sillä hetkellä oli nainen, joka oli sairastanut verenjuoksua 12 vuotta ja paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä ja kulottanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua, pikemminkin käyden huonommaksi. Tämä oli kuullut Jeesuksesta ja tuli kansanjoukossa takapäin ja koski hänen vaippaansa ja hän sanoi, huomaa usko, joka oli hänellä, kunhan vain saan koskettaa edes hänen vaatteitansa, niin tulen terveeksi. Ja heti välittömästi hänen verensä lähde kuivui ja hän tunsi ruumiissansa, että hän oli parantunut täydellisesti vaivastaan. Nyt tämä on yksi niitä tapauksia, jolloin hän tiesi todella parantuneensa. Ja heti kun Jeesus itsessään tunsi, että voima oli hänestä lähtenyt, kääntyi hän väkijoukossa ja sanoi, kuka koski minun vaatteisiini? Niin hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, sinä näet kansanjoukon tungeskelevan ympärillesi ja sanot, kuka minun koski? Ja hän katseli ympärilleen nähdäkseen, kuka sen oli tehnyt. Mutta nainen pelkäsi ja vapisi, koska hän tiesi, mitä hänelle oli tapahtunut. Ja hän tuli ja lankesi maahan hänen eteensä ja sanoi hänelle koko totuuden. Ja hän sanoi hänelle, tyttäreni, sinun uskosi on tehnyt sinut terveeksi. Mene rauhaan ja ole terve vaivastasi. Nainen tiesi, että hän oli parantunut. Minusta merkittävä asia on, että tämä nainen olisi voinut tehdä keksiä niin monia tekosyitä. Eilen illalla Charles ja minä olimme eräässä sairaalassa. Me pysähdyimme ravintolaan syömään. Mies ja nainen istuivat siellä ja miehelle oli juuri kerrottu, että hänellä oli syöpä. Ja niinpä rohkaisimme häntä tulemaan ihmekokoukseen ja hän sanoi, en tiedä, onko Jumalan tahto parantaa minut. Enkä tiedä, onko minulla aikaakaan. Ja sanoin, se on Jumalan tahto, koska hänen sanansa sanoo niin. Mutta on niin monia ihmisiä, kun sanon, tuo heidät parantumiskokoukseen. No minun täti Jane on niin sairas, ei häntä voi tuoda sinne. Mutta jos hän on niin sairas, niin silloin hänen pitäisi olla juuri siellä. Niin, että joku voi laskea kätensä päällesi, että parantuisit. Tämä nainen olisi voinut sanoa, minähän olen pakana, en ole juutalainen, en voi parantua. Koska hän olisi saattanut sanoa, olen liian kaukana, koska tuo naisen täytyy tulla niin kovin kaukaa. Ja kuinka hän pystyi tulemaan sinne kaikkine verenvuotoineen. Mutta hänen uskonsa sai hänet menemään kaikesta huolimatta. Ja olemme huomanneet, että kun ihmiset tulevat läpi valtavien hankaluuksien päästäkseen kokouksiin, silloin Jumalan voima kaikkivaltiasti koskettaa heitä, koska usko on tällä välin kasvanut heissä. Tästä syystä me rohkaisemme ihmisiä tulemaan busseittain kokouksiin, sillä kun he matkustavat 3, 4, 5, 6, 7, jopa 8 tuntia, niin he puhuvat keskenään, tämä on minun iltani, minä uskon parantuvani, tiedän parantuvani tänä iltana. Ja tämä nainen olisi voinut esittää kaikenlaisia syitä tullessaan Jeesuksen luo. Voi, ei, väkijoukko on liian suuri, en koskaan pääse hänen luokseen. On parasta lähteä kotiin. Mutta hän tunki Jeesuksen luokse ja hän kosketti hänen vaatettaan ja hän tuli täysin terveeksi. Olen ollut fanaatikko siitä lähtien, kun pelastuin. Uskon parantumiseen, uskon sanaan. Uskon kaiken, mitä Jumalan sana sanoo, ja olin niin nälkäinen uskoon tullessani. Tulin takaisin matkalta kerran, ja kerroin seurakunnassani, kuinka innoissani olin kaikista ihmeistä, jotka Jumala oli tehnyt ollessani Kaliforniassa. Ja joku ojensi silloin minulle pienen lapun. Siinä sanottiin, rouva X haluaa sinun tulevan käymään luonaan kotimatkallasi. Ja niin kävin hänen luonaan, enkä koskaan tule unohtamaan, mitä näin. Kun seison tässä, se polttaa mieltäni, mitä näin tuona iltana. Niin pysähdyin ja kävelin tuohon erittäin ränsistyneeseen taloon. Ja siellä hän makasi patjan päällä olohuoneen lattialla. Ei ollut kyseessä edes vuode, hän vain lakasi patjalla lattialla. Ja hän oli ollut kuukausia sairaana, vuotain verta ja oli nyt kuolemassa syöpään. Ja kun menin sisään, hän sanoi niin kauniisti, tulisitko tänne luokseni? Sanoin, kyllä.
ja kävelin 2-3 askelta lähemmäksi. Ajoin istuutua alas ja hän sanoi, älä istuudu, tulisitko vielä vähän lähemmäksi? Ja niin sanoin, kyllä. Ja niin menin hiukan lähemmäksi. Ja niin taas hän sanoi, tulisitko vielä pikkuisen lähemmäksi? Kukaan ei koskaan ollut pyytänyt minulta tätä aikaisemmin. Muista se nyt, että olin vielä nuori kristitty. Niinpä kävelin vielä hiukan lähemmäksi ja ajattelin, että voi jos vielä kävelen lähemmäksi, kaadun hänen päälle, koska olin jo niin lähellä. Ja sitten hän teki jotain, joka oli melkein yliinhimillinen ponnistus hänelle. Hän ryömi ja tavoitteli. Minulla oli silloin lyhyt hame päälläni. Hän kosketti ylös ja kosketti vaatteeni helmaa. Ja hän sanoi, uskon, että jos vain voisin koskettaa vaatteesi helmaa, paranen. Katsoin alas helmaani ja ajattelin, tuo ei näytä kovin voimalliselta. Ei siinä helmassani mitään ihmeellistä ollut. Mutta tuolla naisella oli niin suuri usko. Oli aivan niin kuin se tapahtui Raamatussa. Heti hänen verensä lähde kuivui. Tuo nainen parantui kokonaan ja täydellisesti. Minun olisi pitänyt säilyttää se mekko. En koskaan ajatellut sitä aikaisemmin. Hän parantui täysin. Hallelujaa. Ei siinä ollut mitään erikoista siinä leningissä, eikä minussa ollut mitään erikoista, jota ei olisi sinussa. Näethän samat erikoiset ominaisuudet ovat sinulla kuin minullakin. Kyseessä on Jumalan pyhän hengen voima. Myöskin naisella vastaanottajana oli usko. Näet jotenkin sana oli saavuttanut hänet. Verenjuoksua sairastava nainen oli kuullut sanoman siitä valtavasta parantavasta voimasta, joka voisi virrata Jeesuksesta häneen. Ja tämä nainen uskoi samalla tavalla. Ja hän ajatteli, jos vain voisin koskettaa Francisin vaatteen helmaa, tuo sama asia tapahtuisi minulle. Ja hänen uskonsa kasvoi kasvamistaan. Kun ihmiset seurakunnastamme olivat käyneet kertomassa hänelle, mitä oli tapahtunut minun matkallani. Ja niin hän ajatteli, jos vain voisin koskettaa, tulisin terveeksi. Ja näin juuri tapahtui hänelle. Ja uskosi mukaan, se tapahtuu sinulle. Kerron vielä ihmeellisen kertomuksen. Eilen illalla menimme sairaalaan katsomaan Tom Morrisonia, joka oli pahasti palanut siinä onnettomuudessa, kun hänen talonsa paloi. Ja Tom Morrison Raukalla oli valtava usko Jumalaan, Jumalan parantavaan voimaan, joka virtaa Charles ja Francis Hunterin kautta. Ja hän saattoi tuskin odottaa tuloamme. Soitin hänelle ja sanoin, olemme tulossa sinne. Ja kun me kävelimme huoneeseen, hän sanoi, kosketa minua. Ja sanon teille, on suorastaan vaikeaa katsoa ihmistä, joka on niin pahoin palanut. Mutta kuitenkin laskimme kätemme kaikkialle hänen päälleen. Ja meidän täytyy pukeutua steriileihin ja eristysvaatteisiin. Mutta hänen uskonsa oli niin suuri, että ensimmäistä kertaa saatua nuo toisen ja kolmen asteen palovammat, hän pystyi puristamaan käteensä nyrkkiin, jota hän ei ollut voinut aikaisemmin tehdä. Ja Tom pyysi, koskettakaa minua. Niin pian kuin laskimme kätemme hänen päälleen, ajattelin, että hän hyppää ulos tuosta vuoteesta. Ja että hän alkaa saarnata sairaalan käytäville. Mutta tapahtukoon sinulle sinun uskosi mukaan. Jos joku sanoo, jos vain voisin koskettaa sinua paranisin, salli heidän koskettaa. Sinulle ei ole mitään menetettävää. Aamen. Aamen.